Moikka kaikille, ja nyt talvi on tullut, ja miten sitä nyt sitten pyörällä pitäisi ajaa, ja mutta siihen on ratkaisuna sitten tuossa tuolta. Ihan talvirengasta. Nämä nyt on aika vanhat, mutta hyvät renkaat, niin laitetaan nämä paikalle. Näytetään vähän, miten tuossa nyt, miten vaihdan talvirenkaat. Eli pyörähän meillä on jo tuossa. Valmiina käännettynä oikein päin. Eli tästä nyt taas näyttääks just joo. Eli tietenkin takarenkaasta lähdetään nyt ja jarru on se olennainen, mikä pitäisi niin kuin ensin avata tosta. Ja tietenkäs, onko tää pidempää? No niin, nyt siinä on meillä jatkopalaa laitettiin tuonne väliin. No. Eli pitäisiköhän toi vaihtaa vähän näkymää tosta. Nää olis nää langattomat mikit tois tässä mielessä hyvä, mutta minä kun en sellaisia ole varaa sellaisia hankkia, niin eli ollaan nyt tässä niin kun no, sitten nyt näen mitään vissiin. Eli ollaan nyt tässä jarrukohtaa, mitä mä tuossa irrottelin. No, audiokin jossain ihan muualla. Joo. Eli tuossa nyt irrotetaan jarru eka tästä kokonaan. Että se saadaan, se on lähtevästi vielä jäykkä tossa vielä. Tää pyörä ei oo mikään uusi, että tää on ihan 2000-luvun alkupuoliskolta, sieltä hyvin on huoltanut paljon ja miksi sitä sit tarvii uutta lueta hommaamaan. Eli nyt meillä on jarru on irti. Minuahan teette nää, tyynäinen työ on nyt tässä tärkein. Ja ihan
ihan tämmönen moottorisahan avain, mikä näihin vanhoihin pyöriin ainakin käy. Eli se on sitten ihan tämmönen avain. Se on just toista. Ei kun vaan tuli se toinen suunta kuin. Oi. Ja ei ihan kokonaan oteta irti tätä rengasta kokonaan tästä, että se otetaan niinku puoliksi tästä vähän niinku irti. Että se riittää, että me otetaan sitten, oliko se sille täältä jostain semmonen, mitä piti huomioon ottaa, no ei. Joo, se riittää, että me otetaan se vaan niinku tähän näin. Sen saisi vaijereiltakin otettua. Katsotaan, miten nuo audiot tuolla. Itse pitää olla kuvaajana, äänimiehenä ja sitten toimijana, niin ei ole aina helppoa. Elikkä näin. Joo, hyviä noin tulee. Tässä olla joku langaton kuuntelujuttu, mistä samalla voisi kuunnella omia ääniäkin. Mutta joo. Sitten mullahan on, mä oon sen verran päivitellyt kuitenkin pyörää, että täällä on meillä jo tämmönen auton venttiili. Tai sen tyhjentäminen ei olekaan sit mikään helppo homma, että miten se saadaan. Että siihen pitää sit joku systeemi. Sit olisi helpoin. Eli uskon sitä sitten siirrettäisiin vaikka. Nyt se tulee tuohon jo. Venttiilin sisällä on semmonen nappula, mitä pitäis painaa. Ja lasketaan nyt vain sen verran, että saadaan se. Joo, se on nyt aika pehmeä. Jaa, sitten se, meillä on se, just tällä pyörimissuunta mulla. On joo. Joo, mä oon tänne renkaaseen laittanut pyörimissuunta tosiaan, niin nuoli tänne vanteeseen, koska sit kun lasitaan tohon ruvetaan laittaa, niin se. Se on silloin, kun laittaa tuohon vanteeseen sen pyörimän suunnan. Täällä on tää vanha nuoli mulla vielä voimassa, niin se auttaa meitä laittamaan se rengas oikein päin. Tää on yksi hyvä vinkki, miten voitte tehdä, niin se menee varmasti oikein silloin. Ja rengasraudoilla. Tämä on aika pientä tämmönen. Eikä se on sitten ihan. Ei kannata meisseleitä luveta työntelemään tänne. Se rikkoo sitten kyllä tuon kumin. Mm-hmm.
Joo, se on nyt sitä. Irti saatu tää. Just tää takarengas on myöskin kannattaa tästä aloittaa, kun tää on se vaikein pala. Me jätettiin sen ilmaa jonkin verran, että tää on silloin niinku... Otetaanpa se kokonaan sitten. Ja sit se on toi tohon ja... Ja se on valmiina tämmönen vähän... Joo, näillä sitten ei ole väliä kumpaa me sitten. Se vaan laitetaan tonne. Ihan lötkönä ei kannata laittaa, että se on itse huonoa kokemusta siitä, että suletaan just semmonen, että se menee sinne just sisään, niin semmonen ilmamäärä tänne, että se on vähän niinku... Ja nyt kun meillä on se tuo renkaan pyörimissuunta valmiina, niin se on niinku... Sit katsotaan vaan... Taas täältä nyt sit vähän... Sit katsotaan, että missä se meidän pyörimissuunta on täällä renkaassa. On mainittu. Tuolla. Täälläpä onkin sitten. Pyörimissuunta. Nämä nuolet, eli katsotaan sen... Nuoli, mikä meillä täällä on. Se on tossa ja... Niinkäs mä sen nyt... Niin se on. Eli... Toi ja... Toi. Joo, sit näin päin se tulee sitten. Ja... Tuo meidän. Nyt otetaanpas huomio. Venttiilistä aloitamme. Eli toi venttiilin kohta, se tulee tänne sitten ekana. Taas nuo ketjut pois. Nyt ketjut on hyvä ottaa pois, niin voi ottaa tuossa poistovaiheessa, oli helppo. Otanpas tuohon, että se tulee niin kuin tuohon nyt. Ja nyt tarvitaan vähän rengasrautaa taas tänne. Ja nyt vielä tässä vaiheessa on hyvä tarkistaa, että menin, laitettiinko me se varmasti nyt sitten oikein päin. Sitten oli... Taas on tuohon itse uralle. No. Noin, katsotaas. Nuoli on tossa. Oho, se pyörä meinaa tästä nyt lähtee.
Siinä on toi, mutta... Eikö se nyt sitten... Totta. Ei näe nyt mitään, mutta tää on vaan lisää valvoa. Mustalla tuolla. Ah, tuolla se on jo. Joo. Se on oikein päin, kun saatiin se kiinnitettyä. Joudutaan kyllä sitä sen verran tuosta vähän. Joo, eli näin se on sitten helpoina just tälleen, että se on niinku napsauttamalla. Ja tää takarengas on tosiaan se vaikein homma. Laitetaan tosta nyt sitten... Voisi olla, että tännekin tota, näytetäänpäs tonne. Hanskoja tosiaan kyllä suosittelisin, mutta tää pieni näpyrääminen on kyllä hanskat käsissä pikkainen ongelma, että... Ja laitetaan tää ruuvi nyt vähän toistepäin, kun se oli tossa. Se voisi olla ehkä vähän helpompi, jos se noin päin. Hetkinen. Testaa nyt tuli. Jarru paikalle ja sitten me poistettiin ilmaa renkaasta. Ja nyt näemme sitten, että onnistuttiinko laittaa oikein sitten tässä vaiheessa. Se pitäisi olla, kun se on tuonne niin monta sutta tehnyt näiden kanssa. Niin. Ja se on ihan tota tämmöisellä... Ja semmonen hyvä näppituntuma. Tähän on sitten semmonen, että otetaan tuosta renkaan päältä. Semmoinen kaksi paaria sieltä on. Tässä se vaikuttaisi aika hyvä. Sitten katsotaan. Joo, pyörii oikeaan suuntaan, hyvä. Joo. Sitten kiristämme.
Tää on yksi vaikeimmista hommista. Nimittäin täällä näkyykö se? Ei varmaan nyt kovin hyvin. Eli täällä oleva väli niin pitäisi tässä meillä on se. Pitäis olla. Joo, rengas tuli kerralla oikein päin. Nastatkin näyttäisi vielä olevan aika hyvä siinä. Tää on vuosi ollut, mutta kyllä siinä on toi pinnotehan siinä on. Renkaanahan meillä on Nokian hakkapelitto. Sitten siirrytään siihen helpompaan palaan eturenkaaseen. Se on sitten, sitä ei tarvitse tuossa kun kinen. Jaa, se ei tuukkaa sille renkaalle toi kuva nyt. Vähän haastavana pysy pystyssä pysyminen tällä nyt. Eli eturengas on nyt sitten, tää on se helpoin. Täällä missään se. Tässä nyt kummallas puolella joo, tällä puolella joo. Tehdään tässä, että yksi kokeilu tässä, että kun että se meni nyt oikealle puolelle, kun meni tästä. Sen verran katsotaan, mikä se pyörimissuunta on, että tässä eturenkas on sellainen rengas, joka on niinku. Elikkä sit otan tussia ja tehdään tuon vanteeseen. Samalla niinku talvirenkas onkin pyörimissuunta kaikissa. Ja tässä me näemme sen pyörimäsuunnan, että se. Eli se lähtee niinku. Joo. Nuoli
tähän suuntaan. Eli se oli... Joo. Eli sinne tehdään renkaaseen, tehdään sitten semmonen merkintä. Sinne tehtiin merkintä nyt, niin me saadaan helpommin se laitettua kerralla oikein. No niin, näin voi käydä kans. Joo, jatketaan. Eli. No nyt se on ihan ties missä toi meidän. Elikkä. Joo, ja äsken tosiaan tonne laitettiin merkintöjä tonne renkaaseen, niin ja samoilla jutuilla mennään tässä nyt sitten. Tää on vähän helpompi vaihtoa tämmönen. Tietysti mitenkä sen ottaa sitten, että. Tän saa tosta koko höskästä, niin kuin saas kyllä ton takarenkaankin, mut sit sinne jouduttais ne vaihteet laittaa vaijake kiinni uudelleen ja tuossa paikalla se on niinku helpompi sen takia, että ei tarvi niitä. Tietysti jos te osaatte ne lennossa helposti laittaa, niin tiedät, että se ei välttämättä ole vaikea, kun sen osaa oikein laittaa. Että. Jep. Ja meillä on taas niin kuin näin tää kumi, että. Ja mitään muuta ei tarvitse tässä vaiheessa huomioida, kun pistetään tää kumi tänne sisään tänne. Joo, nää yleensä pitäisi puhistaa, mut kun mä siis säilytän itse asiassa ihan kerrostalon vessassa näitä renkaitakin, niin niissä aika harvoin on mitään semmoista materiaalia, että yksin kun asustelee, niin eipä oo semmosia riskejä, että niissä että jos autotallissa säilyttää, niin sitten pitäis varmaan sit olisi hyvä katsoa, että onko sinne sisään jäänyt jotain ylimääräistä. Eli nyt sitten kun meillä on pyörimissuunta merkattuna kummalla puolella vannetta se oli täällä jo. Ja nyt sitten etsitään tätä renkaasta vastaava. Näin on helppo asentaa tuo rengas. Niin tuolla jo. Tuolta löytyy pyörimissuunta. Se on nyt päinvastainen. Elikkä se tulee sitten
Joo, ja se voisi olla myös sillä puolella, minkä se asennetaan, mutta sillähän ei olennaista ole, että se on se niin kuin samaan suuntaan. Mut hahmotuksen kannalta se voisi olla tietenkin. Eli lähdetään sitä venttiilistä sitten. Ja että meillä ei mene taas vähän sekaisin, niin pyöräytetään se just tuossa paikallaan sitten. Näin ollen. Tää on semmonen. Monihan varmaan menisi pyöräliikkeeseen ja semmoisiin paikkoihin, mutta noin ja noin se. Se napsahti siihen aika hyvin. Katsotaan, sit tossa on toi nuoli meillä ja sitten täältä pitäisi löytyä nuoli tohon suuntaan ja tohon. Se on oikein silloin. Ja pyörässämme, kun on täällä nopeusmittari, että sekin myös siihen sitten nyt. Joo. Sekin myös vaikuttaa sitten, että mulla tämmönen eturengas ei muuten tietenkin tuon magneetin. Mä voisin tosta laittaa toiselle puolelle silloin, niin periaatteessa tämmönen eturengas nyt ei varmaan nyt niin haittaisi, vaikka se vähän menisi vähän väärin. Tässä on helppo siinä paikallaan korjata. Takarengas onkin vähän vaikeampi. Pitäisi toi pakka vaihtaa toista päin, niin se ei olekaan sitten mikään nopea homma sen tekeminen. Joo, sisätiloissa tosiaan en ihan lattialasta suosittelisi tekemään, kun tässä taas kävi, että täällä on vähän likaa, tulee sen jälkeen, että joo. Niin ja etureukaan täyttöhän piti vielä tehdä tässä. Ja se venttiili jää tohon. Eli täytämme sen tuossa vielä. Tuossa nyt sitten joo. Joo, mikäs? Aha. Se oli nyt vähän huolimattomasti varmaan kiinni siellä. Okei. Noin.
Joo, eli näitä tässä nyt meni aika hyvin, semmoinen parikymmentä minuuttia. Kyllä kyllä kylläkin kauemmin meni, tai no, mitähän se olisi, 35 minuuttia oikeastaan, jos lasken tarkkoja ollaan, niin meni tuossa vaihdossa. Aika hyvin tuossa, että se on niinku aika helppo vaihtaa, jotta on vaikeampi vaihtaa talvirenkaat. Mutta kannattaa tehdä jossakin muualla kuin olohuoneessa, että pannattaisi vähän siivoamaan, että jos on autotallia, mutta kerrostalossa, niin ei täällä ole semmosia paikkoja teillä tietenkin. Mutta kanavaa tilaukseen ja moi!